Mä joka tykkään tietysti 40 kanaan kertaa. Josko vaan kämpätä? Mä kyllä nähdä sun nimet. Joo, sen mä tiedän. 44, tää paska hittaa, saatana viekööt. 3. Saatana. Jos mä kuolen 3 kertaa, niin mä lopetan. Tai jään online. Häh? Ajus vielä 2. Mitä nyt? Niin, vielä 2. Mä pelaan Robloxen. Tuu Roblox Grinder. No en mä grindaa sitä. Aslak, onks sä ikinä pelannut sellaista mikähän se oli? Oliko se joku Mega